käsitellään humoristisesti myös, mutta voi olla myös vakaviakin aiheita. Molemmia on nähnyt, eli 2-3 minuuttia mä huikkaan sikkuun. Niin nyt kun siihen tulee, sitä ei tuu mitään. Niin, sitten korostan opettaa. Katsotaan tässä olevan huumoria. Asia on vakava, mutta katsotaan se tällä. Tää on tää naisten kanssa työntekeminen kyllä tämmöistä. Tää on ihan mahdollista. Ei edellisenä päivänä saa... Perkele! Nyt on kuule semmonen tilanne, että mä oon kuunnellut tätä 1,5 vuotta. Onko siinä niin No nyt on kuule semmonen tilanne. Ei nää tän pidemmälle Että nyt me todella lähdetään sinne kopiokoneelle. Ja katsotaan se tilanne.